Terve, se on Jussi-Kalle ja Santtu pitkästä aikaa täällä taas. Moro moro. Jos mulla olisi oikea kamera, mä näkisin, mitä te näette. Siihen saa mikin kiinni. Mun tää Snowball on vittu kuolemassa. Mä tilasin uuden, mutta se ei ole vielä tullut postissa. Mutta tosiaan, tänään mä kysyin teiltä YouTubessa kaikista niin kuin vaikeimpia elämänne suurimmat kysymykset. Ja me vastataan niihin Santun kanssa tänään. Me ratkaistaan teidän suurimmat ongelmat. Ainakin yritetään. Ainakin yritetään. Mennään taas liketyimmästä vähiten liketympää. Tai ei me nyt näitä kaikkia aloita, kun tässä on joku yli 1000. Siis tosiaan mullahan on toi mun video on käsittelemässä tällä hetkellä. Niin se saattaa tulla ihan minä hetkellä tahansa ulos. Niin Mut tää video tulee vasta ensi tiistaina. Eli niin. Se on jo ulkona. Kanavalla Santtu. Niin. Santun kanava on Santtu. Mä laitan kuitenkin Instagramiin kyllä vielä ilmoituksen, kun se tulee ulos. Arvaa Santtu, mikä on liketyin kommentti. No. Meidän kämpässä asuu juutalainen, niin halusin siitä eroa, mutta ei ole varaa uudin. Asiallinen kysymys. Kyllä. Me ei voida vastata tähän niin kuin mihinkään suuntaan, tai menee mainokset. Seuraava. Mitä mun pitää tehdä, kun laitoin nippusiteitä mun peniksen ympäri, ja nyt se on ihan sininen? No siis, semmonen marsun tai koiran kynsisaksilla saa tosi helposti siitä päältä nipsastua ne vittuun. Se toimis. Se varmaan joo, toimis. Kyllä sillä. Jep, mut varovasti. Siinä voi sattua. Ja sit lääkäri, jos ei saa muuten irti. Jonkun ongelma on se, että se hävis nounut novemberi. Mitä pitäis tehdä? Kokeilkaa uudestaan. Niin, ensi vuonna sitten. Mä ja mun kaverit halutaan heittää 3 uunimakkaraa open ovelle, mutta se sanoi, että se tappaa meidät. No jos katsotaan sitä siltä kantilta, että te ette halua kuolla, niin ette mene heittämään niitä sinne. Se on ihan valid pointti. Ehkä me otetaan näitä kaikista epäasiallisimpia täällä. Joo, ehkä ei. Mikä neuvoksi, kun Esan hinta nousi 15 sentillä? Missä vitossa se nousi 15 sentillä? Täällä se on euro 25, mutta se on täälläkin noussut 5 sentillä. Vittun perseestä. Vittun kaikki laittaa K-marketeille sähköpostia, että ES on liian kallista. No ottakaa nyt, kun se tulee ensi vai milloin se tulee se täytyy olla joku 16, että saa ostaa sitä. Että Niin, sit kun se lakimuutos tulee. Mä oon onneksi 18 siinä vaiheessa, ja sä täytät 16 ensi vuonna. Niin, se kai on. Niin sit sä oot ostaa sommaat jostain jonkun passin tai jonkun, mistä näkee. Ja mulla on jo passi. Mitä teen, kun mun ihastus ei tykkää musta? No. Kerrot sille ja yrität saada sen kiinnostun susta. Kannattaa kokeilla kaikkea. Miten? Mikä olisi kova? Sä oot aika kova pussislayer, niin mitäs semmosen sais? No siis tällä hetkellä itekin vasta niin kuin parisuhteen alussa. En valitettavasti voi kertoa enempää. Niin en oikein osaa hirveästi neuvoa. Nice. Mun pitäisi saada pakkoruotsi lopetettua. Siitä oli, se meinattiin lopettaa, mutta eipä lopetettukaan. Koska Suomi. Kaalitse itse patterin kiinni ja pakota opettajas muuttaa sitä lakia, tai ota väkeä ja laita adressi vetämään ja kahlitkaa ittenne patterinkin. Mä lähden ainakin kapinoimaan sitä vastaan tästä heti. Mitä pitää tehdä? Pasi on homo. Pasi on sitten vapaasti homo. Ajetaanko mopoa kortilla? Ei ajeta. Ei ajeta, sitä ajetaan ihan ihan itsellään. Siis silleen niinku, ei sillä tavalla ajateltuna, vaan silleen niinku, ihan niinku polkimilla. Emma tyttö kissa koira 09 sanoo, minua masentaa. En tunne minkäännäköistä motiivia normaalin arkeen tai elämään ilman ajatusta mennä Turun keskustaan puukon kanssa. En pysty saamaan töitäkään, silloin heikko ja koko ajan LSD-psykoosissa. En saa sossiltakaan minkäännäköistä tukea, tunnen, että ainoa mahdollinen tapa helpottua tuskastaan tappaa itseni tekemällä suuren teon tappamalla samalla 6 siviiliä ja päästämällä Luciferin hellän kämmenen väliin. Mitä pitäisi tehdä? Mene helvettiin. Enpä tiedä, se on vähän vaikeeta. Varmaan pitäisi jonnekin semmoisiin kuvauksiinkin mennä ja varmaan pitäisi hankkia töitäkin semmoisista aloista. Että se on ihan hyvä alku. Siitä ainakin lähtee. Kutsun terveystietoa terskaksi. Pitääkö olla huolissaan? Ei ja kyllä. Niinkin tyhjentävä kysymys. Eikö vastaus? Kutsun mun kiinalaisen kaverin kylään ja nyt en löydä mun koiraa mistään. Kysy siltä, että söikö se sen ja jos se söi sen, niin hakkaa se. Saan liikaa pillua.
Onko se ongelma? Onko se ongelma vai ihan retorinen kysymys? Eiku, mitä? Mulla on ihan saatanan iso muna. Miten saisin vähän pienemmäksi, kun 24 senttiä pitkä, niin näkyy housun lahkeesta. Chop chop. Iso lihaveitsi ja... Just. Kyllä. Sillähän se meneekin. Ammi, kyllä se lyhentyy. Mun varvas meni tyttöväliystävän pilluun. Aha, mitäs siihenkin vastaisi? Olen nyt 63 päivää, 23 tuntia ja 55 minuuttia miettinyt, että miten voi ottaa 3 tablettia 2 kertaa päivässä. Eihän se ole mahdollista, vai onko? Tiedätkö sä tän Niilo-meemin? Enpä tiiä. Se meemin, miten voi ottaa 3 tablettia 2 kertaa päivässä? Eli. Aikuisille 2 kapselia 3 kertaa päivässä. Miten sä voit ottaa 3 kertaa päivässä 2 tablettia? Miten sä pystyt ottamaan 3 tablettia? Aikuisille 2 kapselia 3 kertaa päivässä, niin miten sä voit 3 kertaa sen ottaa sen 2 tablettia? Miten voit ottaa 3 tablettia? 3 kertaa sen tabletin päivässä, yhdessä päivässä. Yhden päivän aikana, niin miten voit ottaa 2 tablettia sen 3 kertaa päivässä? 3 kertaa päivässä 2 tablettia, niin mitä helvettiä sä otat sitten? Jos siellä lukee, että aikuisille 2 kapselia, aikuisille 2 tällaista kapselia, niin miten sä otat sen 3 kertaa päivässä? Niinhän se on, ei vaan voi. Ei voi, se on mahdotonta. Kummin päin haarukat laitetaan tiskikoneeseen? Silleen, että ne terät on ylöspäin vai alaspäin? Niin kuin kohti sitä pesua vai poispäin? Mä sanoisin kohti pesua, koska ne haarukan se pää on likainen, mikä on ollut siinä ruuassa. Kyllä, niin se päin pitäisi ainakin laittaa. Veitsillä sille ei silleen ole ehkä väliä, mutta... Mitä pitäisi tehdä, kun Santtu pani mun muijaa? En oo pannut ketään. Tai mä tiedän, mikä naismaku sulla on. En mä oo kyllä ketään nussinutkaan tässä ainakaan lähipäivänä. Miten kuolla ilman, että kuolee? Siinäpä on taas kysymys. Älä kuole. Niin, älä kuole. Miten pääsen mun huoneesta ulos, kun tuossa on ovi? Voitko sä selittää, miten ovenkahvaa käytetään, Santtu? Paina sitä ja työnnä se ovi auki tai vedä, kumpaan suuntaan se nyt meneekään. Narri, hovinarri sanoo. No, minun pikkuinen ongelma olisi se, että tuo kuningas ei oikein haluaisi päästä minua enää ulos täältä sellistä. Ja varastin vartijan näppäinlaitteen, että voisin kirjoittaa tämän, niin mitä minun pitäisi tehdä, että kuningas päästäisi minut ulos täältä? Baarista kuningasta, että saat vielä uuden mahdollisuuden. Liian iso mikro, joten sinne ei mahdu koittaa, mutta mamonuudelit ei pala siellä. Ai ja. Aivan. Miksi Niilo 22 on niin alfa? Voit sä selittää, Santtu, miksi Niilo on niin alfa? Niilo on niin alfa, kun se on syntynyt alfaksi. Niin. Siellä kaikki lempäälalaiset tuntuu olevan aika alfoja. Juu. Niilolla on vaan... Siis se on lempäälän filosofi, täytyy sanoa. Kyllä, juuri hän se on. Eiku, mitä? Se juuri hän on. Miten Santtu hankitaan muija? No siihen on vähän erilaisia keinoja. Näytyy katsoa nyt, että miten niitä sitä voidaan hankkia. Hyvä. No siis jos sulla on jo joku kiikarissa, niin sit kerrot vaan sille tuntees, että ei se ole sitä vaikeampaa. Mulla vaan kesti 2 vuotta vittu kertoa ne sille, että ei sen puoleen. Ei ole rahaa. Miten tehdään Santtu rahaa? Kasvatat niitä puissa. Niin. Vitosen seteleitä vaan puhutaan, 50 mieluummin saa isompaa rahaa. Istutat 2 euron kolikon maahan ja siitä kasvaa rahapuu. Mitä useampi 2 euron kolikko on maassa, niin sitä useampi puu. Tää kaupunki, missä mä asun, täällä ei ole mäkkäriä. Tää kaupunki, missä me asutaan, täällä ei ole mäkkäriä. Tässä on kyllä lähellä mäkkäri, mutta täällä ei ole mäkkäriä. Se oli kai, mitäköhän se oli? Se oli kai joku, siinä oli joku siis ihmisraja, milloin saa mäkkärin, ja se oli joku 30 000. Niin sun pitää yksinkertaisesti... Hei! Sun pitää vaan yksinkertaisesti lisääntyä, kunnes siellä on tarpeeksi ihmisiä mäkkäriä, ja sitten ne rakentaa sen sinne. Niin se tai toimii. Tai sitten et syö mäkkärin ruokaa, vaan menet Hesburgeriin. Tai johonkin paikalliseen Kebulaan, tai johonkin, jossa on yleensä parempaa ruokaa. K-Marketissa ei enää myyä ES:ää, ja S-Marketissa myyä Megistä. Miten niin K-Market? Missä perseessä sä asut, missä K-Marketissa ei myydä ES:ää? Täällä jokaisessa K-kaupassa Valkeakoskella myydään. Ihan joka ikisessä. Muuta tänne. Miten Santtu olla yhtä alfa kuin sä? No, sun täytyy eka syntyä alfaksi. Sä et voi olla alfa, jos et synny siihen. Se on syntymisoikeus. Mun tyttöystävä ei vastaa mun snappeihin. Miten se korjataan? Lyö sitä turpaa.
Miksi ES-jonnet on kuolemassa sukupuuttoon? Koska ihmiset ei osta tarpeeksi ES-sä. Ihmisten pitäisi nauttia lisää sitä halvasta hyvästä energiajuomasta. Meidän pitäisi ostaa sitä enemmän, että K-marketit vois vittu tiputtaa se hintaa. Se maksaa ihan liikaa. Hitler asuu mun vessan viemärissä. Ja koitin ottaa sitä pois, mutta se vaan sohii ruosteisella talikolla. Mitä tehdään, jos Hitler asuu sun vessassa? Vessan viemärissä. Ruokkii sitä. Ruokkii. Niin, antaa sille sen, ruokaa ja... Sen saa ruoalla houkutettua siellä pois. Olisiko tää tässä? Meillä on jo 17 minuuttia. Joo, eiköhän tää voi olla tässä. Joo. Seuraavaan kertaan, ja haluatko tulla joskus kuvaan jotain uutta videoa? Jos keksitte jotain hyvää videoideaa Santun kanssa, kertokaa kommenteissa. Joo, ja mä voin laittaa tonne mun yhteisövälle lehdelle, kunhan toi mun videolataa aika tonne YouTubeen. Että jos teillä on jotain ehdotuksia, niin sinne voisit käydä laittamassa tonne. Joo, ei se kai siinä. Moro!